Hirvi. Juomatehtissä täällä on galvanina bio, aranciata, eli apelsiininmakuinen luomukarvoitusjuoma. Noin, siitä auki. Tämä tuoksuu ihan oikealta apelsiinilta. No, sitten maistamaan. Oi, tekipäs se höpöä. Tämähän on oikein maukkaan ja makuista. Kyllä sieltä ihan ehta appelsiinimaku tunkee makunystyrälle. Joo, oikein. Niin maukasta oli. Annethan tuolle arvosanaksi 4/5. Kansii testata. Noin, mukavat päivät. Se on morjes.